Tervehdys vaan teille kaikille upeille otuksille. Täällä olisi taas totuttuun tapaan homiinne, eli Uuto Taivaalla. Ja tänään aiheena olisi Euroviisut, nuo sateenkaarikansan riemujuhlat. Nappaa siis toki ES-tölkistä kiinni, koska nyt se on menoa. Mitä sitten nuo legendaariset Euroviisut ovat? Euroviisut, eli virallisemmin Eurovision Song Contest, on Euroopan yleisradiounionin EBUn järjestämä vuosittainen laulukilpailu EBUn jäsenmaille. Euroviisuihin jokainen osallistujamaa lähettää yhden alle 3 minuuttia kestävän musiikkiesityksen. Ja nämä Euroviisut on suosituin ei-urheilulähetys Euroopassa, ja Euroviisujen kaikkien 3 lähetyksen yhteenlaskettu katsojamäärä onkin joka vuosi lähes 200 miljoonaa. Euroviisut järjestetään aina toukokuussa tiettynä viikkona, jolloin tiistaina ja torstaina järjestetään semifinaalit ja sitten finaali sen viikon lauantaina. Molemmista sen finaaleista finaaliin etenee 10 ääniä eniten saanutta maata, eli yhteensä 20 maata, plus sitten finaaliin pääsee suoraan kilpailujen sen vuotinen järjestelmä sekä niin sanotusti Big Five, eli EBUn 5 suurinta rahoittajamaata, Ranska, Saksa, Espanja, Iso-Britannia ja Italia. Ja Euroviisut järjestää aina edellisenä vuonna voittanut maa, ja tänä vuonna viisut järjestetään Rotterdamissa tietyin varotoimenpiteen ja muutoksin koronatilanteesta johtuen. Kilpailussa tärkeitä osia ovat tietenkin itse esitykset, esitysten välillä olevat lyhyet videopätkät, eli postikortit, joissa yleensä esitellään järjestelmään kulttuuria, sekä tietenkin äänestys, jossa jokainen osallistujamaa äänestää lauluja paremmuusjärjestykseen. Ja Euroviisuvinaalin lähetys kestää nykyisin noin 3,5 tunnista aina 4 tuntiin, ja osallistujamaiden on lähetettävässä suorana. Ja viisut on alkujaan peräisin ajatuksesta löytää kaikkia EBUn jäsenmaita kiinnostavia televisio-ohjelmia, ja näin sitten syntyi idea laulukilpailusta. Entä mitä sitten Euroviisut merkitsee minulle? Ensimmäisen kerran minä katoin Euroviisuja ehkä joskus vuonna 2008 tai 2009, jolloin ne järjestettiin Serbiassa tai Venäjällä. Mä en nyt ihan tarkalleen muista kumpaa mä katoin, mutta mä muistan kattoneeni niitä mammallani. Mammani mentyy nukkumaan, mutta mä yritin kaikin keinoin pistellä hereillä kahvivoimin, vaikka olinkin tuolla jo sille alle 10-vuotias. Tuolla mä en oikeastaan ollut erityisemmin innostunut viisusta. Tokihan ne oli kiinnostava konsepti ja mä tykkäsin katsoa niitä, mutta ennen kun finaalilähetys alkoi, tai sitten kun finaalilähetys päättyi, niin en mä sen kummemmin miettinyt niitä. Tämä oli vaan sellainen 3 tunnin spektaakkeli ja that's it. Mutta sitten vuosi 2010 oli kuitenkin poikkeus. Mä en katsonut Euroviisuja silloin, kun ne tuli suorana finaalilähetyksenä televisiosta, mutta sen sijaan mä katsoin ne jälkikäteen Yle Areenasta Isotadillani ja sitten vaan niinku napsahti paikoilleen, että mä rakastuin siihen tunnelmaan, siihen fiilikseen ja siihen koko meininkiin, joka välittyi siitä ruudun kautta kotisohvalle. Ja tuona vuonna mä sitten aloinkin innostua fanittamaan joitakin viisutyyppejä ja aloin kuuntelemaan viisubiisejä hartaasti ja innoissani. Ja myös etin tosi paljon tietoa Euroviisuista ja sen historiasta ja kaikista viisubiiseistä, mitä on ollut ja niin kuin esiintyjistä, mitä siinä vuonna on ollut. Ja kattelin niin kuin kaikenlaista Euroviisukontenttia silleen niin kuin viisujen ulkopuolellakin. Ja mä muistan erityisesti sen, miten kovasti mä fanitin Serbian Milan Stankovickia. Ja hän olikin sellainen mun ensimmäinen viisu-ihastuskin tietyllä tapaa. Ja myös Romanian Paula Selin ja Ovi, sitten Tanskan Nevergreen ja Chanel. Ja sitten Moldovan Olia Tira ja olisiko Islannin Hera Björk vei mun sydämeen. Ja tuona vuonna musta sitten tuli viisufani. Ja sen jälkeen mä aloinkin sitten joka vuosi kuuntelemaan viisubiisiä heti, kun se vaan oli mahdollista. Ja aloin tutkalla enemmän viisujuttuja ja olen myös innoissani viisuistani silloinkin, kun ne ei ollut ihan ajankohtaisia. Ja varsinkin vuosi 2012 oli mulle tosi tärkeä viisuvuosi. Tuolla mun elämässä tapahtui suuria asioita ja viisut oli tietyllä tapaa jopa sellainen keino selvitä siitä kaikesta mullistuksista ja niistä kaikista muutoksista. Sitten tuli sellainen niin kuin keino viedä ajatuksia muualle ja keino innostua ja saada sitä innostusta ja niinku sellaista hyvää oloa. Ja viisusta tuli mulle tärkeä henkireikä ja voisi tietyllä tavalla sanoa, että niinku, just viisujen takia mä olen vielä tässä. Hiljalleen viisusta tuli osa mun elämää ja osa mun arkea ja osa myös mua.
Et joka vuosi mä seurasin viisuja, joka vuosi mä kuuntelin viisuja, ja joka vuosi mä olin aina niin kuin itse jopa Euroviisut huhtikuusta toukokuun loppuun, kun viisuhuuma oli korkeimmillaan, eikä mä oikein muista puhunutkaan. Mä puhuin viisuista, viisuhistoriasta, viisuosallistujista ja niin kuin kaikesta nippelitiedosta, mitä viisuihin liittyy. Ja pitkään viisut oli myös niin kuin ainoa musiikki, jota mä kuuntelin, ja suurin osa mun soittolistoista koostukin just Euroviisubiiseistä. Ja Euroviisut myös määritteli mua, ja ne antoi sellaisen paikan olla oma itteni niinä vuosi, kun mä en oikeastaan vielä tiennyt, kuka mä olin. Erityisesti viisussa mulle tärkeää on se, että miten monipuolisesti viisussa on kaikkea. On niin kuin tosi paljon erilaisia esiintyjiä, erilaisia viisuja, erilaisia esityksiä sekä myös tietenkin niin paljon erilaisia ihmisiä siellä viisuihmisissä, että se kiehtoo ja kiehtoo vieläkin. Ja jollakin tavalla niin kuin esimerkiksi Conchita Wurst oli mulle tosi tärkeä sellainen niin kuin esikuva, jota mä ihailin tosi paljon ja joka antoi rohkeutta olla oma itteni. Varsinkin kun niin aikoina alkoi olla vähän silleen niin kuin alkoi vähän niin kuin miettimään, mitä sukupuoli on. Ja sitten alkoi niin kuin miettimään omaa sukupuolta. Ja se antoi niin kuin sellaista rohkeutta ja tilaa pohtia niitä asioita. Myös viisut näyttäytyy keinona ilmaista itteensä ja viisut on jotenkin niin kuin elämää suurempaa. Ja tuohon niin kuin, varsinkin siihen yhteen viisuviikkoon tiivistyy kaikki se, mikä on elämässä tärkeää, että on yhdessäoloa ja yhteisö ja riemua ja iloa ja tietenkin musiikkia ja luovuutta ja tunteita. Ja viisut on vaan niinku yksinkertaisesti niin upea juttu, ettei niitä voisi se kuvailla kunnolla. Et ne yhdistää ihmisiä ja tekee siltoja ja luo yhteyksiä. Et viisut vaan on jotain niin upeata ja suurta. Viisut on myös tosi pitkään mulle tosi tärkeä juttu. Ja mä tiesin viisusta todella paljon kaikkea nippelitietoa ja osasin yhdistää ulkomuistista biisin ja esittäjän ja maan ja 2010-2018 väliseltä ajalta niin kuin lähes täydellisesti ja aina. Mut sitten voitti Israel ja mulle jäi tosi paha maku suuhun. Vaikka nyt toki Euroviisut ei haluukaan olla poliittinen tapahtuma tai kilpailu, on siihen kuitenkin aina se tietty poliittinen sävy. Olihan viisujen alkuperäinen idea yhdistää Eurooppaa kaiken sotimisen ja ristiriitojen jälkeen. Lisäksihän niin kuin politiikka oikeasti kuuluu kaikkeen, koska sehän on yhteisten asioiden hoitamista ja on oikeastaan etuoikeus, jos pystyy vaan unohtamaan politiikan. Varsinkin kun yleensä vähemmistöjen oikeudet, vähemmistöjen olemassaolo on poliittista ja siitä tehdään poliittista. Ja se on niin kuin just enemmistöön kuuluvien ihmisten tapa käyttää valtaa, kun saa määritellä, että mikä on politiikkaa ja mikä ei. Ja tästä syystä just Israelin voiton jälkeen mä totesin, että mä jätän niin kuin Israelin järjestämät viisut välistä, ja mä en katso mitään viisuihin liittyvää, koska Israel käyttää viisuja vaan puhdistakseen mainetta ja siirtääkseen huomion pois siitä kaikesta paskasta, mitä he esimerkiksi tekee palestiinalaisille. Mun Euroviisut ei ole mikään paikka pinkkipesulle, vaikka Israel tekee sitä jatkuvasti. Mutta sitten Israelin viisuvuodenkaan jälkeen mun into Euroviisuihin ei oikeastaan koskaan palannut. Että mun Euroviisukuplaan jäi iso lomma. Enkä mä oikein erityisemmin seurannut vuoden 2025 keskustelua, koska olihan tässä nyt kaikkea muutakin ajateltavaa esimerkiksi tämän koronan vuoksi. Ja kun sitten Euroviisut perustettiin vuodelta 2020, en mä oikein noteerannut sitä. Olihan se niinku ikävä juttu, mutta ei se oikein tuntunut miltään. Että se vaan oli siinä ja that's it. Sitten kaikki puhuttu tänä keväänä. Ja eräällä serverillä ihmiset alkoi hypettämään Euroviisuja aika aikaisin. Ja niinku, kun alkoi tulla ensimmäisiä viisuuutisia. Ja siinä samalla myös niinku oma Euroviisuhipe kasvoi. Ja mä pystyin niinku tuntemaan, miten oma sellainen entinen viisuinnostus alkoi niinku palata takaisin ja hereillä taas uusiksi. Ja tietyllä tapaa silleen tuntuu, että mä oon tullut kotiin. Et aikaisemmin viisut oli toki mulle sellainen yksinäinen juttu, josta mä en oikeastaan voinut kenenkään kanssa puhua tai jutella. Mä muistan niinku yläkouluaikoina varsinkin, kun mun luokkalaiset lähinnä vaan ilkku Euroviisuja ja mun huonoa musamakkoa, ja se oikeastaan sai mut häpeämään ja piilottelemaan tätä mun viisuinnostusta. Mut hiljalleen sitä oppii, että viisut on oikeasti iso yhteisö, iso juttu, ja sellainen koti, joka saa joka vuosi ihmisiä innostumaan. Ja että kun fanittaa Euroviisuja, niin ei oikeastaan ole yksinään. Että ihmiset jakaa niin paljon tietoa, jakaa fiiliksiä, jakaa sen yhteisen kokemuksen, ja niin mä oikeastaan rakastan sitä tosi paljon. Että on niin mahtavaa seurata sitä keskustelua ja päästä jakamaan niitä kaikkia meemejä ja hauskoja juttuja ja vitsejä ja niin päästä näkemään sitä Euroviisua. Euroviisut ei ole pelkästään se semifinaalit eikä finaali. Se on jotain enemmän. Euroviisut on jotain niin upeata, jotain elämää suurempaa ja Euroviisut on mun koti. Ja kiitos sulle, kun sä katsoit tämän videon.
Jos tää video miellyttyisi jo, muistathan toki tykätä videosta, jos muukin mun kanavan sisältö on mielenkiintoista, niin sä oot tervetuloa aina tilaamaan mun kanavan. Mitä mieltä itse siellä oot Euroviisusta? Pistä toki kommentteja tulemaan, koska olisi tosi mielenkiintoista kuulla muidenkin ajatuksia aiheesta. Mutta sen kummemmita puheitta. Muistakaa pysyä hengissä, muistakaa juonneilla, muistakaa pysyä mahtavina ja muistakaa myös kuunnella ja katsoa Euroviisuja. Se olisi sitten hyvää iltaa ja morjesta!